sinä tuupan paskan! Kenties tämä uusi Shrek onkin kivempi. Voi vittu mun perse! Olipa kerran tarjahainen, joka kielsi jalkaväkimiinatepenä jään rajalla. Olipa kerran paskaisessa maassa kusipäin ja kuningatar, joka oli kusipäin. Ja kaikkialla valtakunnassa vallitsi tyrannia, kunnes Aurajokilas lähestyisi hiljaa nukkuvaa hahmoa, raottaisi harsoverhoja ja löytäisi... Luojan kiitos. Fiona? Filari? Mikä kuu? Kesäkuu! Niin on mukava olla taas Mitäs vittua? Mitä mä sanon noille gaippareille? Vittu pelle, se on mun lössi. Ja kun mä rullaan, niin mulla on mukana mun lössi. Isäs. Rakkahin rakkarikkahikka. Anos nonsaksa takien jotain rintaan laititeks. Sinut on täten kutsuttu kaupalaan, naimaan, toisin sanoen, let's talk. Fiona? Ole! Luojan kiitos. Hei, ihan tosi! Antaisit heidän edes yrittää. Ai, niin kuin mitä? Jätin keilausta vai? Lähetäks jo läskit? Mä oon vaan niin tylsistynyt! Mä oon vaan niin turhautunut! Ala tulla jos rektaan juututaan ruuhkaan! Juutalaisekta vaan lestiviinalaisek... Vihdoinkin! Vittu! Edes pienen hetken! Vieläkö tämä on hyvä idea? Tässä on aviomieheni. Kyllä, täällä on parasta illa, tosikin. Shrek. Niin? Oho, anteeksi. Hyvä. Dinner. Illallinen tarjolla. Rakkahin prinsessa. Got palm angel on my tea, I'm gonna make man go. Jäkit tykkää hotkia vain pitkälistyttyjä. Eihän siinä mitään kummaa ole. Eihän Harold. Voi juu, ei ollenkaan. Vitu homo. Tässä on minun mieheni, Re. Miehesi? Mitä? Haluatko hakkausapua? Mä hakkaan kaikki! Käyttäydyt ihan kuin jäätellä tutti! Jättis minä olenkin! Odotatko, että annan siunaukseni sille? Terve ihmiset! Oho. Infinity currency. Mutta siitä saa maksaa korkea hintaa. Onko tässä tarpeeksi? Olette ansainnut minun arvokas palvelus. Se on kissa. Se on kissa. Listin tuon katin! Hys. Turpa kiinni, Morjes, täällä on Onkera Patrols. Sam. Päiviä. Tulin tapaamaan Päiviä. Hän ei ole nyt läski. Jerome, kahvia köyhät ritarit, heti. Äläpäs nyt pelleile siellä. Mut me ollaan liitosta. Liitosta. Sovitska? Me edustetaan ismorremiksi työläisiin. Oh. No näköjään. Tunnetko olevasi Riston ja Sorronikessä? Tunnetko vielä leipurin? Koska tarvitsemme jauhoja. Paljon jauhoja. Enkä ajatella kuinkaan, mut petti sitten jätti. On
Onneksi tää on perjantai vai mitä? Shut the fuck up, fat man! This ain't... Äiti! Äiti! Uljas kultaseni! Tapahtunut! Siballa, siballa, siba, siba, siba. Bob Wood, National Program Director. Mitä? Kaunuus jumalainen. Teho. Ikuisen onnen rohto. Jos yks tämän nauttii, on jumalainen. Tomassa jurissa. Onko neidit nähneet aasiani? Kuka täällä on muka aasi? Näet pian, Big Berlini. Mikä kolli? Kohti metsään, lähettäkää apujoukkoja. Teräsharniskojen on aika opettaa noille paukkoille vikureille, että villastelijat taltutetaan aina. Bakugan taistelijat! Päivi, puuva hevonen! Pyykkilaudat timmissä ja pakarat huipputrimmissä tänä iltana Hakuna matata! Sana ihana on! Hei Rotta, heitä nuket! Ei ku vasemmalla! Vasemmalla! Valehtele! Mitä mä sanon? Mitä mä oon mut pian? No sano vaikka... En ole turri! Mä... En ole turri! Turri! Himputti!